Tuu budjetoimaan mun kanssa tammikuu ja katsotaan samalla, mikä on huonojen velkojen tilanne tällä hetkellä. Jos saat uusi täällä, niin moi, mun nimi on Jenna ja mä jauhan tällä kanavalla tienaamisesta, sijoittamisesta, budjetoinnista ja muista rahaan liittyvistä asioista. Ja jos nämä aiheet on lähellä sunkin sydäntä, niin paa kanava seurantaa, et missaa tulevia videoita. Joulukuu oli pitkä ja kallis ainakin mulle, nimittäin mä tein heti kuun alussa pari budjetoimatonta ostoa itselleni. Ja lisäksi mä törsäsin joululahjoihin enemmän kuin mä olin budjetoinut, eli koko marraskuun palkka meni ja luottokortin saldo vaan kasvoi. Mä rakastan suunnitella ja excelöidä tai Google Sheetselöidä. Ja tällaisena hetkenä, kun tuntuu, että raha-asiat ei ole oikein kontrollissa, niin budjetointi tuo ainakin mulle mielenrauhaa. Niinpä tällä kertaa budjetoidaan tosiaan mun ihan oma palkka. Mä oon aikaisemmin budjetoinut suomalaisen mediaanipalkan ja siitä löytyy video täältä mun kanavalta, niin jos et ole käynyt vielä katsoa sitä, niin käy katsoa se tämän jälkeen. Palkkaa tuli nettona joulukuulta 3540 € ja se on mun peruspalkka, eikä muita tuloja ole tiedossa tässä kuussa. Asumiseen mä budjetoin 545 € joka kuukausi, mikä sisältää mun osuuden lainalyhennyksestä ja korosta. Ja me asutaan tällä hetkellä mun aviomiehen, Reurilainen tiedät tähän. Me asutaan mun avomiehen kanssa omakotitalossa Varsinais-Suomessa. Laskuihin mä budjetoin 255 €. Ne on lähinnä taloon liittyviä kuluja, sähkönsiirto, vesi, jätehuolto, kiinteistövero, kotivakuutus. Ja itse asiassa tässä on myös autovakuutus ja vero. Bensaan mä budjetoin 150 € kuukaudessa. Meillä on yhteinen auto, mihin tulee noin 2000 kilsaa kuukausittain, lähinnä mun työajoja ja kauppareissuja. Opintolainaa mä lyhennän 115 € plus korot per kuukausi. Mulla oli just nyt 12. joulukuuta korontarkistus ja kokonaiskorko tippui 2,62%. Mun lyhennyspäivä on aina kuun 15. päivä. Ja tammikuun lyhennys tuli just näkyviin verkkopankissa ja se oli 134 € ton uuden koron kanssa. Ruokakuluja varten mä laitan aina yhteiselle taloustilille, tai siis me molemmat laitetaan joka kuukausi 222 € ja luottokortilla mulla on erääntyviä 400 €, niin ne täytyy lyhentää pois, ettei tule korkoseuraamuksia. Ja hypätään autolaina yli vielä tässä kohtaa. Säästöihin mä en lisää tästä palkasta mitään. Mulla on tällä hetkellä 500 € puskuri ja se saa riittää. Sijoituksiinkaan ei ole perusteltua laittaa palkasta rahaa ennen kuin toi autolaina on kuitattu. Sitten näihin ei-pakollisiin. Sohvan lyhennys 180 € sisältäen 175 € pääoman lyhennystä ja 5 € tilinhoitomaksun. Sitten pitää maksaa yhdet lennot pois, mitkä me ostettiin laskulle joulukuun alussa. Siitä mun osuus on 358 €. Ja kynsihuolto mulla on about kerran kuukaudessa, se on 60 €. Sitten meillä on tulos eka huolto tuohon uuteen autoon, siihen me molemmat varataan 200 €. Sitten olisi jäljellä reipas tonni. Mä pyrin maksamaan tuota autolainaa mahdollisimman aggressiivisesti, mutta toisaalta realistisesti mun pitää jättää myös hiukan löysää tilille, koska mä en jaksa budjetoida ihan eurolleen ja aina tulee jotain spontaaneja kuluja. Mitään isoa kulua ei ole kuitenkaan tiedossa, niin laitetaan autolainaan 700 € ja jätetään 338 € humputteluun. Ne, jotka on katsonut sen mun edellisen budjetointivideon, missä mä budjetoin suomalaisen mediaanipalkan, niin huomaa, että mä tein itselleni ihan uuden esteettisesti mun mielestä miellyttävämmän budjetointitaulukon tälle vuodelle, jos se auttaisi mua pysymään motivoituneena tähän täyttelyyn. Mä yritin ensin etsiä jotain valmistaulukkoa, minkä mä olisin voinut ostaa semmoiseen sopivaa hintaa, mutta kaikissa noissa valmiissa taulukoissa, mitä myydään esimerkiksi Etsissä, niin on hirveästi kaikkia taulukoja ja käppyröjä joka sivulla. Ja mä en tiedä teistä, mutta mulla ainakin väsyy silmä,
jos jokaisella sivulla tapahtuu hirveästi jotain. Saako te kiinni, mitä mä tarkoitan? Mä tein tänne etusivulle itselleni yhden käppyrän, mistä mä näen heti, että onko menopalkki korkeampi kuin tulopalkki, ja tämä riittää ainakin mulle. Jos säkin kaipaat tämmöistä ihan yksinkertaista budjettitaulukkoa, etkä jaksa tai osaa tehdä itse, niin mä laitoin tämän myyntiin mun Etsy-shoppiin, niin mä linkkaan sen tonne alle kuvaukseen. Sitten pikainen katsaus velkojen tilanteeseen. Autolaina ei ole lyhentynyt ihan niin nopeasti kuin oli tarkoitus, mutta ollaan kuitenkin saatu lyhennettyä sitä noin 1100 euroa kuukaudessa. Sohva ja valokuitu lyhenee suunnitellussa tahdissa. Ja näyttäisi siltä, että velat on selätetty huhtikuussa. Siinäpä se. Kommentoi alas, jos sulla heräsi jotain kysymyksiä tai jos sä haluaisit vaikka nähdä budjetointivideoja useammin. Ei muuta kuin kiitos, että katsoit videon ja nähdään ensi videossa.